Joo, eli olen tosiaan Outi Kansta ja THL:stä ja tuun tuolta mielenterveysyksiköstä. Ja teemana mielenterveystyö ja palvelut osana opiskeluterveydenhuoltoa. Miksi tällaista teemaa sitten on tärkeää tarkastella? Tuossa tehtiin tuommoinen valtakunnallinen opiskeluterveydenhuollon selvitys vuonna 2012, ja siellä selkeästi tuotiin esille, että mielenterveys- ja päihdeasiat on tunnistettu keskeisiksi kehittämiskohteiksi opiskeluterveydenhuollossa. Ja kunnissa on nimenomaan vaikeuksia näiden palvelujen järjestämisessä opiskelijoille. Ja me kaikkihan muistetaan, että terveydenhuoltolaki velvoittaa meitä, eli siellä todetaan, että opiskeluterveydenhuoltoon kuuluu mielenterveys- ja päihdetyö. Ja myöskin neuvolatoimintaa ja koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoa koskeva asetus siellä 17. pykälässä on selkeästi määritelty, että opiskeluterveydenhuollon, siis terveyden ja sairaanhoitopalveluihin kuuluu mielenterveys- ja päihdehäiriöiden varhainen tunnistaminen, hoito ja jatkohoitoon ohjaaminen. Ja tukea siis tarvitaan sekä siihen sisällölliseen, työn sisällölliseen kehittämiseen, osaamiseen, menetelmiin, työtapoihin, että sen itse palvelujärjestelmän toimivuuteen liittyviin asioihin, esimerkiksi hoitoketjujen kehittämiseen. Lisäksi on todettu, että mielenterveys- ja päihdepalvelut on osin ohuet, erityisesti sairaanhoidollisten palvelujen osalta. Saatavuudessa on vaihtelua maassa, ja nämä palvelut näyttäytyy opiskelijoille usein aika hajanaisina, ja niitä palveluita on haettava sitten usein eri pisteistä. Ja tämän teeman ympärille sitten rakennettu uusi hanke. THL ja STM toteuttaa tätä yhteistyössä, vaikuttavat mielenterveysinterventiot osana opiskeluterveydenhuoltoa. Ja tässä me sitten tehdään tilannekatsausta niistä menetelmistä, joita opiskeluterveydenhuollossa käytetään, ja minkälaisia tapoja siellä on järjestää näitä mielenterveys- ja päihdepalveluja opiskelijoille. Ja tavoitteena on tehdä ehdotuksia sitten tarjottavista palveluista ja sinne opiskeluterveydenhuoltoon soveltuvista menetelmistä. Ja yleensäkin vahvistaa sitten opiskeluterveydenhuollon roolia siellä osana sitä perusterveydenhuollon päihde- ja mielenterveystyötä. Me ollaan toteutettu kyselytutkimus kuntiin tuossa toukokuun ja syyskuun välillä, ja tässäkin salissa on henkilöitä, jotka ovat vastanneet tähän kyselyyn. Ja tässä on tarkasteltu sitten opiskeluterveydenhuoltoa toisen asteen oppilaitoksissa ja ammattikorkeakouluissa, joiden opiskelijoille siis kunnan on lakisääteisesti järjestettävä nämä palvelut. Meillä oli 3 sähköistä kyselyä opiskeluterveydenhuollon vastuuhenkilöille ja sitten terveydenhoitajille ja lääkäreille, jotka toimii siellä opiskeluterveydenhuollossa. Ja tähän tutkimukseen osallistui 94 kuntaa. Kaikki 6 suurta kaupunkia oli edustettuina, sitten kaikki paikkakunnat sellaiset, joissa oli siis ammattikorkeakoulu, ja muista kunnista otettiin sitten otanta. Ja kohdejoukkona vastaajina meillä oli noin 250 terveydenhoitajaa, 62 lääkäriä ja sitten 78 noita vastuuhenkilöitä. Ja katsotaan nyt tässä yhteydessä joitakin kyselyn tuloksia, minkälaisia asioita sieltä löytyy. Erityisesti mielenterveys- ja päihdetyöhön liittyviä menetelmiä ja työtapoja, yhteistoimintaa, osaamista. Eli katsotaan, missä mennään tällä hetkellä siellä opiskeluterveydenhuollossa, mikä on se nykytila ja mitä kehittämishaasteita sieltä nousee. No, ensinnäkin kysyttiin työajan käytöstä, että minkä verran terveydenhoitajat ja lääkärit käyttää työaikaansa mielenterveys- ja päihdehäiriöiden tai oireiden hoitamiseen. Se oli noin neljännes työajasta. Käytettiin siihen keskimäärin, mutta sitten kaupunkimaisissa kunnissa ja toisaalta tämmöisissä keskitetyissä opiskeluterveydenhuollon toimipisteissä, niin siellä käytettiin sitten noin puolet ajasta, eli vähän enemmän. Tarve olisi noin
reilu kolmannes siitä työajasta, eli se tarve on suurempi, mitä todellisuudessa pystytään käyttämään. Vaihtelu oli suurta sitten, osa ei pystynyt käyttämään lainkaan, ja vaikka tarvetta olisi kyllä. Ja todettiin myös selkeästi se, että mielenterveys- ja päihdeasiat on sellaisia, jotka vaatii paljon aikaa. Opiskelijalle tulisi olla tarjota aikaa, pitäisi olla käytettävissä, helposti saavutettavissa. Ja sitä apua pitäisi usein niin kuin saada niin kuin heti. Et nämä asettaa haasteita kyllä sille työlle. Sitten katsottiin joitakin keskeisimpiä mielenterveys- ja päihdetyöhön liittyviä seulontamenetelmiä, kyselyitä. Kartoitettiin vähän, että mitä tällä hetkellä siellä kunnissa on käytössä. No, suurimmalla osalla oli käytössä ainakin satunnaisesti, eli tarpeen mukaan tiettyjä lomakkeita. Tuo audit-testi oli aika hyvin käytössä, samoin mielialakyselyn tämä Pekin testi. Korkea-asteella jonkun verran enemmän kuin toisella asteella. Toisaalta sitten audit-testiä esimerkiksi tätä Atsumea, niin näiden käyttö ei ollut kuitenkaan säännöllistä, vaikka esimerkiksi opiskeluterveydenhuollon opas sieltä vuodelta 2006 suosittaa, että ne liitettäisiin sitten sinne esimerkiksi terveyskyselyyn mukaan. Ja sellainen huomioarvoinen asia oli, että tämmöiseen niin kuin ehkäisevään työhön ei oikeastaan ollut niin kuin seulontamenetelmiä ja kyselyjä käytössä, eli esimerkiksi miten puuttua poissaoloihin tai stressitasoon tai kuormitukseen. Eli näitä ei ollut. Me ei kysytty niitä, eikä niitä tullut siellä myöskään avoimissa vastauksissa esille. Ja lisäksi myös tämmöiset ehkäisevän työn toimintamallit, niitä oli kans vähän, ja niistä toivottiin lisää tietoa ja koulutusta. Esimerkiksi erilaiset puheeksioton ja neuvonpidon toimintamallit. Sitten katsottiin noita ryhmämuotoisia menetelmiä ja työtapoja, minkä verran niitä tällä hetkellä on käytössä. No, näitä oli säännöllisessä käytössä aika vähän, eli hyvin harvoin. Mutta toisaalta sitten oli suurta vaihtelua. Osa esimerkiksi terveydenhoitajista käytti ja tunsikin näitä menetelmiä, ja osa ei sitten. Osalla ei oikeastaan ollut mitään käytössä, eikä juuri tiedetkään niistä paljonkaan. Ja haasteena mainittiin näissä ryhmissä on se opiskelijoiden motivointi ja sitoutuminen, että miten saada ne opiskelijat pysymään siellä ryhmissä mukana. Ja muutenkin opiskelijat on hyvin vaikeasti tavoitettavissa, että se tuotiin selkeästi esille. Toisaalta sitten onnistuneena koettiin ryhmien vetäminen tämmöisenä parityöskentelynä, esimerkiksi terveydenhoitaja ja joku erityistyöntekijä tai psykologi, niin ne oli koettu onnistuneina. Ja näistä ryhmien vetämisestä niistä kyllä toivottiin sitten täydennyskoulutusta. Sitten katsottiin näitä yksilömuotoisia menetelmiä. Kaiken kaikkiaan näitä oli enemmän käytössä opiskeluterveydenhuollossa, ja niitä myös tunnettiin paremmin. Esimerkiksi yksilölliset psykososiaalista tukea antavat keskustelut oli aika hyvin käytössä sekä toisella että korkea-asteella. Eli näitä oli yllättävän paljon käytössä, mutta näistä haluttiin myös lisää koulutusta ja erityisesti erilaisista vuorovaikutuksellisista menetelmistä. Sitten kysyttiin näistä verkkoryhmätoiminnan muodoista ja verkkosivustoista. Eli nämä on tämmöisiä internetpohjaisia mobiileja menetelmiä mielenterveys- ja päihdetyöhön, ja niitä voidaan soveltuvin osin käyttää kyllä sen muun työn tukena. Ja tässä on ainakin toisella asteella vielä osittain semmoinen käyttämätön voimavara, eli niiden käyttöä tulisi niin kuin systematisoida ja lisätä opiskeluterveydenhuollossa. Näistähän kuullaan tänään sitten lisää. Ja tässä on tosiaan terveydenhoitajien näkemyksiä, päihdelinkkiä, nuorten mielenterveystaloportaali, siellä on yleisimmin käytössä olleet. Lääkäreiltä kysyttiin sitten, että missä määrin he on tietoisia esimerkiksi mahdollisuudesta ohjata nettiterapian opiskelijoita, niin aika vähän, alle kolmannes lääkäreistä tiesi, että on mahdollista ohjata opiskelijoita esimerkiksi mielenterveystalon järjestämiin masennuksen ja paniikkihäiriön nettiterapioihin, että tämä on varmaan sellainen asia, johon on tarpeen sitten tulevaisuudessa panostaa. Käypähoitosuositusten ja SORA-ohjeistuksen tuntemista ja soveltamista omassa työssä kysyttiin lääkäreiltä. No, yli
kahdella kolmasosalla oli käytössä tuo depression käypähoitosuositus, unettomuuden ja syömishäiriöiden noin puolella lääkäreistä. Ja mikä tässä nousee esille, niin on tämä SORA-ohjeistus, mistä aamupäivälläkin kuultiin. Niin tätä tunnettiin vielä aika huonosti ja myös sovellettiin siellä omassa työssä, että selkeästi asia on vielä aika uusi ja vaatii lisää koulutusta ja tutustumista. No, sitten tiedusteltiin vähän, että minkälaisia mahdollisuuksia siellä opiskeluterveydenhuollossa on järjestää psykososiaalista tukea opiskelijoille. Tässä on terveydenhoitajien arvioita. Eli lähes 90% oli sitä mieltä, että heillä oli mahdollisuus tavata opiskelija tämmöisen tukea antavan keskustelun merkeissä. Joku tietty jakso, esimerkiksi 3-5 käyntiä. Lisäksi usein oli käytössä kuraattori, jolle opiskelija saattoi ohjata. Ja psykologi, joko opiskeluterveydenhuollon tai opiskeluhuollon psykologi oli käytettävissä. Ja nämä kyllä kertoo siitä, että siellä on sitä rakennetta, siellä on niitä yhteistyökumppaneita, kenen kanssa toimia. Mutta se, että se toiminnan organisointi on se, mikä tuotiin se haasteena esille, että miten se käytännössä sitten organisoidaan, niin se on se haaste. Ja tässähän on hyvä pohja esimerkiksi niiden ryhmien vetämiselle, koska siellä on kuraattorit, psykologi paikalla. Psykiatrin sairaanhoitaja oli käytettävissä noin neljänneksessä toisen asteen oppilaitoksista. Ja tämä koettiin kyllä sellaisena hyvänä ja onnistuneena toimintamuotona. No, kirjatut yhteiset käytännöt, niitä kysyttiin, minkälaisia on liittyen mielenterveys- ja päihdeasioihin siellä oppilaitoksissa. Ja täällä ehkä nousee semmoisena huolenaiheena nuo keskeyttämisvaarassa olevat opiskelijat. Eli vain harvoin oli sovittu niistä toimintatavoista ja ne oli kirjattu, että miten tunnistetaan ne keskeyttämisvaarassa olevat opiskelijat ja miten heitä sitten tuetaan moniammatillisesti. Lisäksi opiskeluuupumukseen ja stressin ehkäisemiseen oli myös harvoin kirjattu yhteisiä käytäntöjä. Ja tämähän on tärkeä asia senkin vuoksi jo, että kouluuupumus on todettu, että se on lisääntynyt. Tuossa on kouluterveyskyselyn ihan tuoreimpia tuloksia. Siellä nousee nuo lukion tytöt ja myös lukion pojat, joilla selkeästi kouluuupumus on nousussa. He kokee sitä väsymystä, kyynisyyttä, opintojen merkityksen vähenemistä ja kyvyttömyyttä, riittämättömyyttä niin kuin siinä opinnoissaan. Koulutuksen keskeyttämisluvut ei niinkään näytä heikoilta toisella asteella tai ammattikorkeakouluissa, että ne on vuosien saatossa ehkä jopa hieman vähentynyt. No, tuossa on sitten tiedusteltu yhteistyötahoja, eli minkä tahojen kanssa ne opiskeluterveydenhuollon terveydenhoitajat ja lääkärit tekee sitten yhteistyötä opiskelijoiden mielenterveys- ja päihdeasioissa. Lääkäreiden osalta luonnollisesti korostuu tuo erikoissairaanhoito, nuorisopsykiatria ja aikuispsykiatrian puoli. Ja terveydenhoitajilla sitten myöskin, mutta sitten myös nämä matalan kynnyksiä ja välimaaston palvelut nousee sieltä esille. Ja näissäkin palvelujen tarjontahan oli maassa, siis vaihtelu oli suurta, että joka paikassa ei kaikkia palveluja ole tarjolla. Ja tosiaan haasteena on sitten tämän koko verkoston niin kuin tunteminen, että me tunnetaan ne toisten palvelut, mitä muut tuottaa, ja sitten kysymys kuuluu, että kuka koordinoi sitten sitä kokonaisuutta, niin siinä on se haaste. Yhteistyön mahdollisuuksia oli sitten eri tahojen kanssa monenlaisia. Puhelinkonsultaatio oli lähes kaikilla käytössä. Yhteisiä projekteja ja kehittämishankkeita oli yllättävän vähän, kun ajatellaan, että se kehittämistoiminta pitäisi kuitenkin olla osa tuota opiskeluterveydenhuollon henkilöstön työnkuvaa. Tuolla on sitten, katsotaan vielä tuo osaaminen, että minkälaiseksi he arvioivat oman osaamisensa siellä opiskeluterveydenhuollossa. Keskeiset osaamisvajeethan liittyy tähän
lääkäreillä erityisesti tähän autismiin ja muiden neuropsykiatrisen risten häiriöiden hoitoon, tukitoimiin ja kuntoutukseen. Ja lisäksi käytöshäiriöiden ja epäsosiaalisen oireilun hoitoon ja ADHD- ja tarkkaavuushäiriöiden hoitoon myöskin. Hoitajilla korostui samat asiat, käytöshäiriöt. Ja lisäksi siellä tuli tämä peli- ja nettiriippuvuus omana kokonaisuutena, josta kuullaan tuolla toisessa salissa. Ja näistä samoista teemoista oli sitten selkeästi täydennyskoulutuksen tarve. Meillähän on erittäin kirjava lomakkeisto käytössä. Me on tässä hankkeessa kartoitettu kaikki lomakkeistot, mitä opiskeluterveydenhuollossa käytetään, terveyskyselyt esimerkiksi. Ja mehän tarvitaan tosiaan yhtenäiset lomakkeet valtakunnan tasolla, se tuli selkeästi esille. Ja esimerkiksi käytännöt terveystarkastuksen kiireellisyyden arvioinnissa vaihtelee huomattavasti maassa. Ja myös tälle on selkeä tarve yhtenäisille ohjeille tämän asian suhteen. Lisäksi on puutteita kirjatuissa käytännöissä silloin, kun opiskelija ei tule määräaikaiseen terveystarkastukseen tai kun opiskelija on kutsuttu ja jää pois tai ei muuten vastaa siihen terveyskyselyyn. Paljon oli kunnissa toimivia yhteistyömuotoja, oli työparityöskentelyä, pari vastaanottoa. Nämä koettiin erityisen hyväksi käytännöksi. Mutta haasteena tosiaan on erityisesti suurissa kunnissa, joissa ne palvelut on hajallaan, niin sen laajan toimijaverkoston hahmottaminen siten, että sitten osataan ja pystytään ohjaamaan aina opiskelija tarkoituksenmukaiseen palvelun piiriin. Jonkun verran oli näkyvillä myös tätä jalkautuvan psykiatrian palveluita, nuorisopsykiatrian palveluita siellä opiskeluterveydenhuollossa, että varmaan tämä on sitä tulevaa. Verkostopalaverit erikoissairaanhoidon suuntaan piettiin tärkeinä, ettei se opiskelija ikään kuin katoa yhtäkkiä sinne erikoissairaanhoitoon. Ja mikä siellä nousi esille on tämä profiloituminen. Koettiin, että opiskeluterveydenhuolto ei ole profiloitunut kovin selkeästi. Opiskelijat ei välttämättä tiedä, mistä on kysymys. Meidän yhteistyökumppanit, sidosryhmät ei tiedä, mistä on kysymys. Päättäjät ei tiedä, mistä on kysymys. Mitä palveluja siellä tarvitaan, mikä on se palveluvalikoima. Et varmaan tähän täytyy sitten jatkossa panostaa. Kiitos. Lopetan tähän. Aika on täysin. Kiitos Outi. Muutamaan kysymykseen tilaa, niin kuin sanoin alussa, niin kunkin esityksen jälkeen 5 minuuttia on varattu keskustelulle kysymyksiä ja kommentteja. Meillä on THL:ssä semmoiset heitettävät mikit ja mä olisin halunnut ne tähän tilaisuuteen, mutta ne oli valitettavasti rikki ja on huollossa, että tätä täytyy muistaa, että ei heitä tätä. Ennen kuin joku uskaltautuu, niin mä olisin Outi sulta kysynyt näistä jalkautuvista toiminnoista. Niitä, jos sä otat sen dian pari pakkia, niin niitä siellä jokunen jonkin verran oli, mutta osaat sä sanoa kuinka paljon? Joo, mehän ei kysytty tätä niin kuin strukturoituna kysymyksenä sillä lailla, vaan se tuli siellä avoimissa vastauksissa, missä terveydenhoitajat ja lääkärit kertoivat, että minkälaista yhteistoimintaa heillä oli ollut eri tahojen kanssa. Se nousi sieltä, että en pysty sanomaan tarkkoja lukuja tähän. Joo, mietin vaan sitä, että tämmöinen niin kuin jalkautuva konsultatiivinen toiminta varmaan olisi sellaista, mitä niin kuin erikoissairaanhoidon ja muuten erityispalvelujen pitäisi pystyä perustasolle myös opiskeluterveydenhuoltoon tarjoamaan. Mm-hmm. Kysykää nyt ihmeessä. Kuulostiko nämä... Aha, sulla. Ole hyvä. Pauli Tossavainen YTHS:ltä. Sä lopetit esityksesi
erittäin mielenkiintoiseen kysymykseen, tähän opiskeluterveydenhuollon profiloitumiseen ja siihen, että mitä palveluja siellä tarjotaan, että olisiko mahdollista jatkaa ja pohtia sitä vähän auki tässä. Sitten ilmeisesti YTHS ei ollut mukana tuossa kyselyssä. Joo, joo, ei niin valitettavasti ollut. Haluat sä kommentoida profiloitumista, joo, brändäämistä? Joo, siellä tuotiin selkeästi esille, että pitäisi saada opiskeluterveydenhuoltoon samanlainen brändi kuin on työterveyshuollossa. Mutta se, että miten se tehdään, niin sieltä vastauksista ei sitä tullut esille, mutta sitten varmaan niin koulutuspolitiikkaa jo vaikuttaminen tai koulutuksessa jo asian tuominen esille niin eri tasoilla ihan peruskoulutuksesta lähtien on niin tärkeä. Ja ihan niin verkkosivut ja nettisivut monien kuntien osalta ne on todella niin heikot. YTHS on sitten aivan eri luokkaa tässä. Mutta kunnissa niin se on todella niin kuin vielä lapsen kengissä, että jo tämmöisistä niin kuin asioista aloittaa. Mutta ihan mukaan voisi kuulla teiltä, että onko teillä mitään tähän profiloitumiseen tai brändäämiseen jotakin keinoja, niin siinä varmasti joudutaan miettimään asiaa. Otetaan sieltä seuraava kysymys. Joo, hei, mä oon Sari Krappe ja mä oon YTHS viestintäpäällikkö ja olisin vaan tähän asiaan. Mä itse kiinnitin samaa huomiota, mitä Paulikin sanoi, että oli hirveän ajatuksia herättävä toi sun viimeinen dia. Ja itse mietin sitä, että voi sanoa, että nykyään sanotaan, että mitä ei löydy digitaalisesti, niin sitä ei ole olemassa. Eli tavallaan tietysti joku tämmöinen kontiverkkosivu opiskeluterveydenhuolto.fi tai joku tämmöinen, johon olisi koottu kaikki, että se ei olisi niin kuin sen armoilla, että missä opiskelija asuu tai sattuuko hän olemaan YTHS:n niin kuin palvelujen piirissä tai missä hän on. Vaan että joku, ehkä mitä mä mietin tuossa, oli toi kansainvälisten opiskelijoiden tämä sama asia, niin me yritettiin YTHS:n alle koota just tämmöinen kansainvälisten opiskelijoiden tietopaketti silloin, niin mietin, että ehkä tämmöinen just verkkosivu ja siitä sitten jotenkin somessa tiedottaminen voisi olla myös yksi kanava. Hyvä, kiitos. Vielä oli yksi kysymys ja se sallitaan. Tai kommentti tähän profiloitumiseen. Mari Kuittinen, Salo, opiskeluterveydenhuolto. Me ollaan tämmöistä tuotteistamista nyt aloittelemassa, että kirjataan ihan ylös, mitkä on meidän tuotteita, ja sitten me saadaan ne päättäjille esittää, että tämmöistä me tehdään. Ja hintaa niille luultavasti ei pystytä asettamaan, mutta tuotteet näkyviin, palvelut. Tuotteethan voisi laittaa hyvin näkyviin palveluna myös sillä lailla, että ne olisi opiskelijoiden nähtävissä netistä, ja silloin he hiukan saisivat kuvaa siitä sisällöstä. Hyvä, kiitos Outi. Mennään seuraavaan esitykseen.